Tämäkin vähän värittyi oikeastaan siinä kohtaa, kun yhdelle toimittajalle sanoin, että tein lyhyt versio tästä, koska ja. niin moni on tämänkin nähnyt ja kuullut, mutta mä tein Facebookiin aikanaan lyhyen päivityksen, johon mä laitoin, että jos mun kavereissa on vielä daameja, kuten aikaisemmin oli ollut, joilla ei ole löytynyt miestä, mutta heillä kello käy ja he haluavat jälkikasvua, niin olen vapaaehtoinen pohtimaan asiaa, voidaan keskustella asiasta, koska mulla ei ole perillisiä. Eli tämä on myös tämmöinen perintöasia, plus sitten suku ei mun jälkeen. Mm. Ja se oli vähän aikaa kavereille siellä, kun esimerkiksi toimittaja otti yhteyttä ja kysyi, että voisiko hän tehdä tästä tota ihan pienen jutun. Ja siinä kohtaa se sitten lähti vähän lapasesta, kun mä sitä pohdin, että, että mitä, mihin tämä johtaa. Et nyt kun se on kavereilla, niin muutama niin saattaa ottaa yhteyttä jossain kohtaa. Et jos se menee julkiseksi, niin sit sieltä tulee tuntemattomia ihmisiä, jos tulee. Että tuleeko ketään. lähteekö kukaan tuommoiseen? Se oli semmoinen niin eka-ajatus siinä. No, se oli koko ne juttu sitten, muistaakseni se ensimmäinen juttu asiasta. Ja silloinhan se muotoutui tähän muotoon, että minä etsin lapselle synnyttäjää tai lapselle äitiä. Eli ehkä se etsiminen enemmän. Oli kuitenkin sitten toimittajan mm. suorittama lehtijuttu siitä mun pienestä päivityksestä. Mutta se oli, se oli ihan hyvä. En mä ollenkaan sano, että siinä olisi ollut mitään, mitään pahaa, koska mä sain yhteydenottoja ö, hyvin nopeassa ajassa noin 600 tuli niin kuin joka paikkaan. Facebookiin tuli, sähköpostiin tuli, Instagramiin. Ja, ja mä aloin vähitellen huomata sitä vaikeutta siinä hommassa, kun mä en tunne ketään heistä. Ja kaikilla heillä on se sama tavoite ja kiire, koska aika monet heistä oli iältään sellaisia, että kohta pitäisi jo muksu saada. Ja tuommoiset asiat on vähän eri kuin autokaupassa ollessa, että kun mä sanon yhdelle, että kiitos postista, että tänään on tullut jo viisi, että mä katson nämä tästä ensin läpi. Niin se ei ole naisen korvaan semmoinen kaikista mukavin asia, että tuossa on viisi naista ennen sua jonossa, että sä oot varavaihtoehto niin kun siellä jonon hännillä. No, mä lähdin sitä silti selvittämään ja viemään eteenpäin ja tapasinkin muutamia, mutta koska asuin silloin Espanjassa, niin 5000 kilometrin välimatka on pikkainen ongelma, kun pitäisi livenä tavata. Ja sitten se alkoi kaatua oikeastaan siihen, että jossain kohtaa oli yli 2000 kiinnostunut asiasta ja he alkoi laittaa mulle viestiä, että hei, mä oon täällä nyt kolme kuukautta odottanut, joku oli kuusi kuukautta odottanut, että osaisit sä vastata jotain, että niin kun, haluaisi asiaa eteenpäin. He oli miettineet spermapankkia tai, tai, jotain sitten baarihoitoa, jonka kanssa hoitaa asia pois, koska nainenhan pystyy näin tekemään. Mies ei pysty. Ja oliko siltä... siinä muuten siis ajatus sulla alun perin, oliko kyse vaan lapsesta vai oliko siinä joku mahdollisuus siis suhteellekin sen naisen kanssa, jos löytyisi? No siis joo, mahdollisuus suhteelle, mutta ei niin päin että huono suhde ja sitten siihen väkisin muksu. Vaan nimenomaan puhtaasti sopimalla niin, että lapsia asia edellä, eli henkilön niin kuin geenit niin sanotusti hyvät, ei perinnöllisiä sairauksia näin päin pois. Ja jos sitten meistä kahdesta aikuisesta tulisi siinä myös pari, niin se on mahdollista. En mä sulkenut pois sitä millään tavalla. Mutta aika moni otti sen sitten tämä suhde edellä, että yhtäkkiä niin kuin se keskustelu, viestittely menikin sitten tavallaan niin kuin, että suhdekysymyksiä suhde alkoi tulla aika paljon. Ja kun just siitä mä halusin eroon, kun on niin paljon olemassa parisuhteita, joihin tehdään lapsi, ja sitten se lapsi kärsii siitä, kun tämä huono parisuhde alkaa rakoilla. Mitä se usein tekee sen raskauden jälkeen, kun tulee yövalvomista ja muuta, niin parisuhteessa on riitoja, ja mä halusin välttää nimenomaan tämän asian. Että mulle olisihan mä nyt, onhan mulla on historiassa ollut henkilöitä, keiden kanssa olisin voinut lapsen tehdä, mutta kun mä tiedän sen, että se suhde ei ollut sillä pohjalla, että mä haluaisin jatkaa sitä suhdetta siitä hamaan tulevaisuuteen, niin sen jälkeen olisi taas yksi lapsi, joka on eroperheessä ja sitä sitten riepotellaan suuntaan tai toiseen. Sen takia mä haluaisin ton asian niin kuin tavallaan tehdä tarkkarajaisesti, että se on muksuasia näin, sovitaan asiat, tehdään paperit ja jos me jostain syystä sitten kiinnostutaan toisistamme, niin sitä voi katsoa siinä sivussa, mutta tämä asia on niin kuin pääasia. Hmm, toihan, ja siitäkin hmm. tuli sanomista. Tuohan on tavallaan ollut, ja kun nyt olet siitä julkisesti puhunut, niin aika kiinnostava koe tietyssä mielessä, tai semmoinen koeasetelma, koska ja nykyään tämä on niin kuin nettideittailu ja seuranhaku, ja sehän on nyt tämmöistä ihan viime vuosikymmenen oikeastaan ilmiö, ja koskettaa tosi monia ihmisiä. Ja sitten toi sun tulos on aika monien intuitioiden vastainen ehkä, että kun ikään kuin tämmöisellä ilmoituksella tuleekin noin paljon niin. sitten halukkaita. Ja nimenomaan siis näin tähän suuntaan, että mies laittaa ja sitten tulee noin paljon naiskandidaatteja. Niin se on siinä mielessä mun mielestä mielenkiintoinen. Joo, pakko tuohon sen verran puuttua, että samaan aikaan kun mä siivosin mun boksissa näitä ilmoittautuneita, niin kaveri linkkailee mulle semmoisia kommenttipalstoja tuolta jostain, että... että ei toi ei kyllä rahallakaan saa, että ei, ei varmaan kukaan lähde tuollaiseen. Mm. Mietin, että voi voi, kun, kun voisikin oikeasti vastata tuolle kaverille ja ottaa kuvakaappaus niin kuin tästä porttimäärästä, että no tässä on sulle tämmöinen, että haluatko jatkaa tätä keskustelua vielä. Ja se, mikä mä, niin kuin, mistä mä vähän yllätyin, niin ää, näiden postittelijoiden joukossa oli yllättävän paljon sellaisia, joista huomasin jo ekasta postista, että ei he itse asiassa mitään lasta ole haluamassa, vaan ihan fyysisiä toimenpiteitä mm. ilman sitä lasta. Et, et kyllä siellä niin laidasta laitaan oli sitä aika paljon, mutta hyvin paljon epäilijöitä oli tuossa matkan varrella. Et että löytyykö ketään. Tai yllättikö se sua se postin määrä? Yllätti, reilusti. Arvasin kyllä sen, että aukeama juttu, niin, niin, niin varmasti tulee nyt selvitettävää, että mun täytyy useamman kanssa mm. todennäköisesti tätä asiaa käydä, mutta en mä sitä määrää olisikin uskonut. Sitten se oli jaettu jossain naisten huoneella tai joku tämmöinen huone, mm. en tiedä, en käy itse niissä. Ja yhtenä päivänä pelkästään niin tuli joku 200 postia niin kuin aivan randomisti. Ja sehän on selvä asia, mä tiedän sen, että totta kai siellä on myös heitä, keitä ei välttämättä se muksu niin hirveän paljon kiinnosta, mutta ne on valmiit tekemään sen vain päästäkseen kiinni omaisuuteen, saadakseen muksulle perinnön mielellään mahdollisimman nopeasti ja sitten päästäkseen itse nauttimaan siitä lapselle tulevasta varallisuudesta. Eli melko varmasti tämmöiset daamit olisi aika pian syöttänyt mulle jotain putkimiestä pullollisen, jotta pääsee musta eroon. Että kyllä siellä joukossa oli, oli sellaisiakin, jotka oli vain ainoastaan sen rahan perässä. Niin, tää oli Yhden Mikko Silventoisen kanssa, kun tehtiin podcasti, hän käytti tämmöistä mun mielestä ihan mielenkiintoista termiä nykyään sitä, että romantiikan kuolema. Että nykyään ei oikeastaan romantiikkaa arvosteta, eikä sitä juuri olekaan enää. Ja mun mielestä tämä sun tapaus vähän, vaikka tietysti myös voi ajatella, että sä oot itse tässä niin ollut hyvässä asemassa, eli sulla on ma niin, varaa valita tässä tilanteessa. Hmm. Mutta se, että on näin moni on tavallaan valmis hyvin niin oikeasti tuntematsolla totta kai heillä on varmasti joku julkisuuskuva, ja nimenomaan tässä saat päästä julkisuuskuvaasi hyödyntämään. Joo. Niin, mutta kuitenkin puhutaan lapsen niin minkä ehkä sitten moni kokee, kuitenkin yksi elämän merkityksellisimpiä päätöksiä, jolle ei se kaikista merkityksellisin. Joo. Ja sitten ollaan valmis ehkä tämmöistä aika materialistisinkin perustein lähtee jo niin aika pitkälle menemiä ehdotuksia tekemään sun suuntaan. Niin, se kertoo tosta, mutta se kertoo myös siitä, kuinka paljon Suomenkin kokoisessa maassa on sitten niitä naisia, ketkä ei ole löytänyt sopivaa kumppania tai niillä on siellä joku niin kuin kelvoton äijä, joka hakkaa niitä aamusta iltaan tai se suhde ei toimi. Eli naisia, ketkä on huonossa suhteessa. Siellä oli useita sellaisia, ketkä kertoi, että he on parisuhteessa ja he haluavat tästä eroon. He on eronnut monta kertaa, mutta tuo mies aina manipuloi heidät takaisin. Öm, eli he ei ollut suinkaan kaikki vapaita mutta he olivat tilanteessa, jossa he eivät sen nykyisen miehen kanssa halua lasta ja kokeilivat sitten kepillä, että voisiko tämä olla jonkinnäköinen vaihtoehto. Mutta määrä, määrä, on kyllä todella suuri. Se, mikä niin kuin, millä mä koitin puhua hyväksi tätä omaa hommaani, niin oli se, että kun tuommoisessa tilanteessa on, naisella on kaksi vaihtoehtoa, mennä spermapankkiin hoitaa asiaa sieltä, jolloin kun lapsi alkaa joskus kysellä, että missä mun isi on, kuka mun isi on, mutsi on silleen, että no en osaa yhtään sanoa, en tiedä, sut on tuolta yhdestä koeputkesta haettu, huono juttu omasta mielestäni, en tiedä, miten muksu suhtautuu. Toinen vaihtoehto, lähtee tonne lähi pubiin, ottaa ranen tai peran mukaan sieltä jyystämään, hoitaa homman, rana ja pera jatkaa elämäänsä siellä lähiopaarissa. sitten kun muksu on vähän vanhempia, ja kysyy, missä isi on, Äiti voi olla silleen, että no se on joko siellä Lähiobaarissa tai sitten montussa ja se ei niin kanna vastuutaan. Se rane eikä perä, jos hän niin vahingossa joutuu isäksi. Ja tämä mun homma oli vaihtoehto näille versioille. Ja sen takia koen, että kun joku valitti sitä kanssa tietysti, aina kaikesta valitetaan jotain, että se on ostamassa nyt naista tuolla, että mikä sika, sikamies, öö, ostamassa naista. Hmm mä olen vaihtoehto tai olin vaihtoehto tälle ranelle tai peralle tai tälle spermapankille. Jos se on huono asia, niin sitten se saa olla huono asia. Hmm. Suosittelisitko jollekin muulle vastaavaa eksperimenttiä? Sanon, että no, harvalla on mahdollisuus ehkä siihen lehtijuttuun asti pääsee. Hmm. Se on ehkä tekee vähän, että aika harvalla ihmisillä olisi mahdollista saada sitä noin leviämään, mutta niin kuin periaatteessa jos olisi vaikka joku, jolla olisi mahdollista tehdä vastaavan tyylinen, vaikka, on, vaikka joku toinen julkisuuden henkilö, suosittelisitkö että oliko toi niin kuin kokemuksena sen arvonen? Kyllä mä suosittelisin. Joo, kyllä, mutta tota, pitää asua samassa maassa. Pitää asua täällä, koska jos mä olisin asunut Suomessa, niin mä olisin voinut joka päivä käyttää aikaa siihen. Mä olisin voinut sopia siinä ja sanoa avoimesti, että mä tapaan tässä nyt kiinnostuneita ihmisiä, aikatauluttaa päivään viisi tai kymmenen tapaamista ja käynyt tapaamassa nämä ihmiset, jutellut niiden kanssa kahvikupposella. Ihan mitä tahansa. Mä olisin voinut käydä läpi tätä, tätä niin kuin määrää, mutta se, että kun mä asun tuolla, mulla ei ole täällä mitään kotia, mulla ei ole mitään täällä Suomessa, niin ei siitä tule mitään, että mä sovin kahden tai kolmen kanssa, mä lennän tänne neljä ja puoli tuntia, meen hotelliin, tapaan muutaman toteen, että ei nyt ei olla siellä päinkään, lennän takaisin. Mä vihaan lentämistä muutenkin, pitää olla neljä tuntia tekemättä mitään. Se ei ole mun juttu. Niin jos mä asuisin Suomessa, niin tuo asia varmasti olisi mennyt maaliin, uskon näin ihan, ihan täysin. Mm. Oliko se oli itsellä muuten tässä isyydellä, minkälä, tai semmoista kaipuuta, tai näyttelikö se mitään osaa tässä sun projektissa, vai oliko se vaan se, että ikään kuin geenejä saa jatkettua ja se riittää, vai oliko sulla jotain kaipuuta niinku tässä päästään tähän kilven kiillotushommeliin, että nyt jos haluaisin kilpeäni kiillotella, niin lausuisin tähän, että kyllä joo, voi voi, mulla on niin vauvakuume ollut ja ai, että olisi ihanaa, kun olisi isi. Ei, ei vaan ollut. Ei. sano se suoraan niin kuin on sanonut aikaisemminkin, että ei ollut mitään. Ja tämän kun sano ääneen, niin siellä on taas viisi kommentoijaa sitä haukkumassa, että kapitalisti sika, että vain rahan takia olisit tehnyt lapsen maailmaan. No kun se lapsi tulee joka tapauksessa, se nainen, joka haluaa lapsen, Ihan kenen kanssa, vaan melkeinpä, niin hän tulee sen lapsen todennäköisesti jotain kautta maailmaan saattamaan. Niin jos se sitten olisikin mun lapsi, niin ei se spermapankki rakasta yhtään enempää sitä lasta kuin minäkään. Todennäköisesti minä rakastan sitä lasta enemmän kuin se spermapankki, tai se perä, tai se ranesia sieltä lähipupista. Niin kyllä mä veikkaan, että mulla kuitenkin on lämpöisemmät suhteet siihen muksuun. Mulla ei ole mitään kokemusta lapsista. Että hän olisi ollut mulle tietysti niin kuin kokemus, että mä olisin voinut todeta, että hei, että mä haluan olla tämän ihmisen elämässä enemmän ja, ja mä olisin kysynyt, että voidaanko me nähdä useimmin tai tiedä, vaikka se olisi sitten lämmennyt se itse kahden ihmisen suhdekin siitä, kun mulla olisi herännyt semmoinen isä, olo, että haluan nyt tuon pyllystään sinappia vääntämään tuota tenavan kanssa olla aamusta iltaa ja, ja, haluan valvoa kaikki yöni. Mä en tiedä, koska mulla ei mitään kokemusta lasten kanssa olemisesta. Tietysti, no, se on yksi lapsen vaihe, mutta sitten hän kasvaa myös ja niin kun se pylly, pyllystähän sinappia vääntävä vaihe on onneksi vain yksi vaihe myöskin. Että. Niin, kyllähän se alkaa rikkoa paikkoja sen jälkeen tietysti, että se on, se on kanssa siinä edessä ja sitten varastaa mun työkalut jossain poika. Mutta nekin olisi voinut olla kivoja kokemuksia. Niinpä, niinpä. Onko muuten tämä asia, mikä sulla on pysynyt samanlaisen läpi elämä, että ei ole ollut kaipuuta isyteen? On se pysynyt aika lailla, mutta se on pysynyt sen takia pääasiassa ehkäpä, että mä oon suorittanut koko ajan, ylisuorittanut kaiken, ollut tehokas. Niin siihen on hirveän vaikea kuvitella semmoista jotain asiaa, mikä yhtäkkiä pitääkin mut kotona tai pysäyttää mun tekemisen. Koska se tekeminen on ollut elämässä niin kuin kahdessa kirjassa kerroin, niin se on ollut se juttu, että mahdollisimman tehokkaasti ja mahdollisimman paljon ja mielellään rahaa niin eihän siihen elämään sovi silloin mikään lapsi mitenkään.